Tänään testissä Porin maa-uimala ekaa kertaa. Tietenkin paikalla on Porin edustus. Porin maa-uimala ympäristö todella kiva mun mielestä. Löytyy hyppytornit 5-10 sekä molemmat ponnut. Ja tää on perustettu jo vuonna 1957, eli historiaa löytyy. Liukumäestä totta kai myös plussaa. Ja meininki täällä Porissa on älyttömän kova. Siellä onkin meidän mainos. Meillä on tänään pikku uimahyppyshow täällä Porissa. Ja niin kuin näkyy, jengi tullut ihan sikana paikalla. Tää meininki on oikeasti hullu. Sitten ei muuta kuin show käyntiin. Täällä pystyy hyppää 5-3 ponnulle. Toi on ihan sairaan ikinä tehnyt. Ja sitten yhden rohkean jununkaan Baby Catsin kanssa ekaa kertaa. Muistakaa, älkää koitko näitä hyppyä perästä. Näistä tikkaismielistä käydään oikeastaan aika huonosti, mutta onneksi selvittiin säikähdyksellä. Oli hieno nähdä, kun jengi veti saksalaisia videosta ihan tosta noin vaan. Ja tää Bibitrata oli kans leija, siitä iso plussa. Ja siinä on äijällä leijat uimasortsit. Arvasana Porin maa-uimala. 10/10. 4/5. 4.5/5. Ainakin tämän päivän perusteella. Tää show meni ihan älyttömän hyvin ja siitä tulee varmaan lisää kontenttia myöhemmin. Niin kannattaa seuraa ja tykkää ja kommentoi, mikä maa-uimala pitäisi testaa seuraava.